Olen nähnyt kaikenlaista paskaa pelirintamalla. Mutta tämä vie voiton, mutta yhdysvaltalainen C-paskaläjä veti Stellar Stone, LOL, ja heidän PC-julkaisunsa, Pix on kriirtitikoiden haukkuma, visvaa pursuava, vitun mätä paskalaisen, se perkele. Stellar Stonein alkuperä on hieman tuntematon, mutta se on luultavammin perustettu vuonna 2000. Mutta pelit silti valmistettiin Venäjällä ja Ukrainassa, joka mahdollisti sen, että pelit pystyttiin tuottamaan perseestä 5-3 kertaa 5 halvemmalla. Stellarin olemassaolo on myös epäperseestä, sillä heidän kotisivunsa suljettiin vuonna 2005 paskaläjä. Vittu, heidän entinen teknokeke kuitenkin uskoo paskaa. Stellar Stonein alkuperä on hieman perseestä. Josta he ovat löytäneet rahamarkkinat huumebisneksestä. Jollain paskaläjä operaatiolla, sillä ainakaan tämä paskaläjä ei ole tuohta tuonut. Tämä peli suorastaan houkuttelee 4 autoa. Eli tässä on tää meidän peli. Katsotaan tän nopeasti läpi. Mä rupeen ihan särkeä perseestä, jos ajattelen tätä. No tässä on Custom Race, Random Race, asetukset, pisteet, kreditsit ja guit. No otetaan nyt ja täällä meillä on 4 autoa, joista jos mä nyt saatana näen oikein, niin on perseestä. Perälavatkin, kontit, mitkä lies saas. Ja niinku näille pitäisi ajaa kilpaa vai. No tässä on sitten jo 5 kenttää vai 4 autoa. Wow. Jotain vitun maaseutu paskalajelua. Ja tuo Night Rider tuossa näyttäisi kaikista kiinnostavimmalta. No niin, ja se lataa. Ja mikä vittu tuo tuossa taustalla on? Mä oon että se on joku saatanan tuunattu. Mitä helvettiä se tekee tässä pelissä? Pelin nimi on saatanan. Ja ruudussa joku saatanan perkele. Voisiko joku kertoa, pääsekö saatanan pelaa? No, lataa. Voisiko ne perkele laittaa jotain aikajanaa vaikka tuohon, että näkis edistyy? Istutaanko tässä menen myyttiä vai 2 minuuttia? Ensi juhannukseen vaikka myöhäisen maailmantuhoon asti. Mitähän vittua se edes lataa? Tää on siis ihan oikeesti näin perseestä materiaalia. Mitä vittua? Vittu, mä kuolen vanhuuteen. No niin, kiitos vittu, perkele saatana. Mä oon perseestä. Ohjaus on aivan wow. Grafiikka wow. Ja missä on musat? Mikäs vitun kenttä tämä on? No mä valinnut tämmöstä. Tämän piti olla joku suurkaupunki. Ja nää ääniteosteet. Kuunnelkaa. On ei. Helvetin hyvin koodattu. Esimerkiksi nuo saatanan takapellit, mitkä näkyy pellin läpi. Ja maa vilkkuu tosta saatanan pellin läpi. En tiedä vittu. Ja se, joka näistä autosta pitää huolta, nyt taas tappaa, koska nuo iskarit on persreesestä.
Tuohon pomppi kun aron koodattu. Tää. Okei. On ainakin niinku tehot löydetty autoa, et niin se pystyy tosta helvetin hyvin koodattu. Tai siis, en tiedä. Jurviner. Uskovituumatonta. Okei, mitäs nyt tapahtuu? Ainakin äänestä päätän tuon räjähtää ihan myöhään hetkellä hyvänsä. Ja... Eli siis eteenpäin päästään 80 mailia, mutta mennään kuitenkin takaperin sellaista vauhtia, että hoksat pois. Se pysähtyi siihen, eli tultiin universumi perseestä. Että helvetin hienoa. Siinä vaiheessa kun munkin näkö ja kuulo rupesi heittämään vittua, oli pakko kokeilla vittua, mutta mitenkähän siinä kävi? Esim. GTA on perseestä, mutta tää on kuin rekkamiehelle GTA. Ennemmin nukahtais vaikka rattiin. Ei tässä oo mitään tuntoa, tää vaan on perseestä, eikä mitään muuta. Tässä ei ole mitään, mikä liittyisi auton käyttäytymiseen. Tää vaan kääntyy kuin paskaa, mutta 100 kertaa nopeammin. Sitä ohjattavuutta on ihan saasna vaikea selittää. Ja oikeesti hei, tämä hoodie, tää on aika halpa. Ensinnäkin, mitä vittua on nuo luvut tuossa vasemmassa alalaajassa? Tää on varmaan joku koodaajien oma systeemi, mitä ne on voineet tarkastella pelin testivaiheessa. Ja sellaiseksihan tämä on jäänyt. Ja mikä on tuo? Krista Päivinen. No okei, mä ymmärrän aikaa tai tulosta. Tuleeko se sitten kun on ajanut checkpointin ohi vai tullut maaliin? Ei hajukaan. Ja sitten on tuo ultrapaskaläjä. Mitä se siis mikä on ultrapaskaläjä? Selittäkää. Tarkoittaako se naviitoria? Selittäkää, kertokaa. Ja tuo saatana, missä oli äsken punaista. Mikä on tämä? Mä en ymmärrä. Mitään tämän pitäisi indikoida, että moottorin kuumentumista vai? No, nyt tullaan maaliin ja... Paskaa. Olet viineri. Paskaa. Tulee vaan 1-vuotiaan lapsen editoima teksti, että olet paskaa. Lopuksi vois sanoa, että tää on paskaa. Ja täynnä sitä. Paskaa. Ja saatukset on paskaa. Ja ainoa mikä kiinnostaa on tämä varsin nimekäs joukko, joka voisi seivästä perseestä paskaa. Nämä sälit kehtaavat vielä kutsua tätä turpaa. Ei tää oo peli. Tämä on täys peli. Kahtokee nyt saatana. Vittu. Nyt riitti. Ihan oikeesti. Vittu. Ihan oikeesti. Vittu. Nyt riitti. Ihan oikeesti. Ennemmin pelaan perseellä Kimple paskaa. Mennään Windowsiin. Mikäs vitu Windows tämä on saatana? En ymmärrä mitä helvettiä nämä kaverit on perseen. Mä en usko, että tää peli on olemassa. Sitä ei voi pyöritellä tää työntää perseeseensä. Syvälle. No se säännä. Ei mikäs tuolla. No niin, yhden kakki. Häne, on meni fat, he's moi.